Moikka! Mä oon Juho Pettersson, perheneuvoja ja psykoterapeutti ja on toinen vetäjä eroryhmässä, jota on ohjaamassa yhdessä perheneuvoja Tarja Huttusen kanssa. Toi eroryhmä alkaa 23. helmikuuta ja on 6 kertaa ja viimeinen kerta on 30. päivä 3. Ja aika on kello 9-11 ja paikka on Kauppakeskus Triplassa, Fokus-nimisessä Töölön seurakunnan toimitilassa. Erot koskettaa meitä suurinta osaa elämän aikana jossakin vaiheessa ja siihen liittyy monenlaisia tunteita ja uusia elämäntilanteita, joita voi olla hyvä päästä käsittelemään jonkun toisen kanssa. Ja eroryhmässä on samassa elämäntilanteessa olevia ihmisiä, joiden kanssa voisit hahmottaa sitä omaa tilannetta paremmin ja käydä läpi omia tunteita ja ehkä myös sitten saada vähän parempaa uskoa tulevaisuuteen, jos se on horjunut. Mutta jos susta tuntuu, että eroryhmä voisi olla sulle semmoinen hyvä juttu, niin lähetä mulle sähköpostia osoitteeseen juha.pettersson@evl.fi. Ja kerro, miksi sun olisi just tärkeää saada osallistua tähän eroryhmään. Ja jätä siihen yhteystiedot, niin mä otan sitten yhteyttä ja voidaan keskustella tarkemmin siitä juuri sun tilanteesta ja siitä, että onko tämä eroryhmä just se paikka, missä sä voit saada parhaan avun ja tuen siihen sun tilanteeseen. Moikka!